Mitä teet, kun kohtaat tajuttoman ihmisen? Jos olet epävarma, yritä etsiä Aid One Cover, ensiapupeite. Se on väline, joka ohjeistaa ensiavun annossa tajuttomalle ihmiselle. Ensin tarkista, hengittääkö uhri, kokeilemalla, kuuntelemalla ja katsomalla. Jos uhri hengittää, ota esille peitteen vihreä puoli. Aseta se uhrin viereen ja soita hätänumeroon. Kuvaile hätäkeskukselle tilanne, vastaa heidän kysymyksiin ja kerro olevasi valmis antamaan ensiapua. Aloita ohjeiden seuraaminen edeten vasemmalta oikealle. Avaa uhrin hengitystiet ja käännä hänet ohjeiden mukaisesti kylkiasentoon. Tämän jälkeen peitettä voidaan käyttää lämmikkeenä. Tarkkaile uhrin tilaa odottaessasi ammattiavun saapumista. Jos uhrin hengitys lakkaa tai muuttuu epänormaaliksi, käännä peite punaiselle puolelleen ja aloita elvytys. Irroita peitteen rintaosa, joka ohjaa kädet oikeaan painelukohtaan. Paina voimakkaasti keskeltä uhrin rintaa 2 kertaa sekunnissa yhteensä 30 kertaa. Rinnan tulisi painua 5-6 senttimetriä. Heti paineluiden päätteeksi anna 2 suusta suuhun puhallusta. Sulje uhrin nenä toisella kädelläsi pitäen samalla uhrin hengityskanavat auki. Jatka tätä 30 painalluksen ja 2 puhalluksen antamista, kunnes ammattiapu saapuu paikalle.